nyt ihan julli. Mä.dy.fi, se onkin mulle tuolla valmiina jo. Noin, sit se pitäis alkoi tämmönen siihen. Sit se ihan perusjuttu, jos te haluatte katsoa, että mitä junia vaikka menee tänään tuolta Lahdesta. Mennään aikataulut-osioon, klikataan vaan sieltä puhelimelta ja toimii ihan samalla. Numero tai liikennepaikka. Eikä tuohon voida hakea junan numero, vaikka jos on Intercity 6, niin haetaan, olisiko se 6, joo, niin sit haetaan, niin, no nyt on S6 tänään, tää on tämän päivän, niin se on S6, ei ole Intercity 6 tänään, mutta, no hitto se meni vähän, niin, mutta tuohon nyt kirjoitetaan vaikka nyt Lahti. Sitten sen voi lyhentää Lahden lyhenteellä, eli LH. Sen ei tarvi olla isolla, vaikka tuossa se lukee isolla. Sitten täällä nähdään kaikki Lahden juna, mitä menee tämmösiä. Mitä nää nyt, millä nimellä noita voisi kutsua niin. Mutta nää on niinku tää AE, se tarkoittaa Allegro. Eikä tänään on mennyt noin tunti sitten ensimmäinen Allegro, ja se on tällä hetkellä Pulsassa menossa kohti Vainikkalaa ja sieltä sitten Pietariin. Ja täältä sitten voidaan katsoa HL, klikataan sitä, niin sitten täältä nähdään kaikki lähijunat Lahdessa. HLV, ne on niitä ruuhkajunia, missä on veturi- ja letkavaunuja. HSM on kans semmonen lähijuna, onko sille parempi nimi taajamajuna sitten, ja sitten HV on toi lähiliikenteen tyhjä. Tää ei oo semmosen junarungon siirto, eikä tää nyt tässä tapauksessa ollu semmonen SM4, joo. Ja sit Intercity varmaan kaikki tietää, IC. Ei, joo, IC5 menee, mutta ei mene Intercity kutosta. Ja sitten PAI on niinku vaihtotyö. Semmonen, se tää nyt Lahti-Heinolle väliin menee, no se on niinku periaatteessa vois vastaa semmoista normaalia tavarina kahdella DV12. Sitten on PVV, eikä se tarkoittaa sitä Tolstoita. Se ei ole vielä mennyt veneen kohta, se on nyt tällä hetkellä Uusikylässä ihan just mennessä kohti Lahtea. Ja sitten S on pendoliinot, tuon näkyy kellon aika milloin ne tulee, mutta siinä on, jos esimerkiksi tavarinnosta on hyvä katsoa tää. Täällä on niinku näitä aikoita, jos on, siinä on väliviiva tälleen. Jos siinä on väliviiva niiden välissä, niiden aikojen välissä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että silloin pysähdys täällä Lahdessa. No 9.02-9.12, 10 minuuttia siellä olisi pysähdys Lahdessa tuolla junalla. Itse asiassa se on tällä hetkellä tulossa jo Haarajoella. 7 minuuttia myöhässä. Jos on +7, se tarkoittaa, että se on 7 minuuttia myöhässä. Jos on vaikka +3, niin sit se on vähemmän myöhässä. Ja jos siinä on miinus edessä, niin sitten se on toi tarkoittaa, että se on etuajassa sen luvun verran. Kerran on ollut jotain muistaakseni 500 minuuttia, vähän reilut niin juna myöhässä. Siinä on jo aika paljon ollut. Sitten tuossa on noin, jos otan tämänhetkinen näkymä, että mikä on ihan seuraava juna Lahdessa. Sitten painetaan live-näkymä. Noin. Ja nyt seuraava juna pitäisi lähteä itse asiassa, se on minuutin myöhässä jo. Lahti-Helsinki, Z-juna. Ja sitten nämä tulee vihreällä. Sitä mä en osaa oikein sanoa, että miksi nämä tulee yhtäkkiä vihreiksi nämä jotkut. En tiedä. Toi on ihan selvästi. Toi on 40 minuuttia myöhässä. Ja tää on 7 minuuttia, koskin katsottiinkin. Ja tää on niinku tälle. Tää näyttää 5 tunnin päähän. Nää aikataulut, eli 11.56 itse asiassa ei näytäkään ihan 5 tunnin päähän. Joskus se näyttää vähän pidemmällä, joskus ei niin pitkällä. Vai onkohan se siitäkin, että itse asiassa se on mun mielestä varmaan siitäkin, että paljon tässä on junia. Tai jostain semmosesta, mutta kuitenkin se näyttää aika pitkälle ne 12 asti, 4 tuntia. Tämänhetkiset seuraavat junat sen neljän tunnin sisällä on veturijunat, ja sitten työkone, tavarajuna, itse asiassa mä oon kertonut niitä siinä äsken loppuun. Tulee työkone, missä se on Kouvolasta Riihimäelle, on menossa VR-trakin työkone.
Joo, itse asiassa nyt täytyy tarkistaa, että mulla vielä riittää tää kuvaus täällä. Joo, nyt on vasta puolet käytetty. Kuvaan tommosella tyhmällä sovelluksella ilmaisella, niin se on nyt tämmönen hätäinen vaihtoehto tähän kuvaukseen. Sitten niin, jos mennään nyt, halutaan vaikka, jos halutaan, että meneekö vektroneita, niin sitten mennään aikataulut, tarkennettu haku. Ja sitten tänne laitetaan veturi. Sitten pistetään isolla S, sitten pienellä R ja ei kakkosta kuin kolme. Tällä hetkellä ei mene mitään SR3-vetosia junia. Mutta se ei niin kuin näytä kaikissa junissa kokoonpanoa. Se näyttää vaan noissa lähijunissa, intercity-pendolinoissa ja no pendolinoissa on yleensä sama, mutta sitten niissä kalustosiirroissa, eli MV. Senkin mä unohdin sanoa siitä, no sitä ei mennytkään Lahdessa, mutta MV, ne on noita jotain ihan testi- ja huoltoajoja, testi oikeastaan. Ja niissä on sit niin kuin veturi yleensä ja sitten joku vaunuletka, tai sitten voi olla kolme veturia, yksi vaunu, yksi ohjausvaunu, joku semmonen. Mutta se me tiedetään, että meneekö semmosia kivoja. Täältä mennään junalaji, kaikki lukee tuossa heti ja sitten mennään MV. Ja sitten me voidaan hakea täältä. Niin se tulee meille nyt tähän. No täällä on pari kulussakin. Ilmanlaarattapiha Hyvinkää. Hanko Helsinki. Nyt on kyllä nyt on kyllä muuten mielenkiintoinen juna. Toisaalta Hyvässä olla SR330 3305. Helsinki Hanko. Vähän kyllä vaikuttaa ihan semmoiselta muuten. Milloin se meni? 8.30. Voi vittu. Olisi voinut mennä sinne sitten, jos olisi ollut se Vectron. Helsinki Hanko-asema menee myöhemmin. Mä en tiedä, mitä, olisiko toi joku Vectroni. Voi olla. Sitten jos menee näitä perus. Sitten kun siinä on lippu, niin se tarkoittaa sitä, että se on mielenkiintoinen. Jos se mielenkiintoinen tulee siitä, että jos se menee tällä numerolla voi varmaan mennyt satoja eri junia, mutta se menee nyt vaan tuolle eri ai, tai tuossa se aikaa, niin sitten se menee tuolle. Nämä on ihan perus, mitä menee niin kuin joka viikko tai joka toinen päivä. Nämä menee nämä Hyvinkäälle nämä MV:t niin tiistais ja torstaisin aamusta 7:00 ja sitten illalla iltapäivästä kello 16:00. Nehän on aina melkein myöhässä. Ne on ainakin joku tunnin myöhässä aina, niin kuin tämäkin taas. Joskus ne perutaan kokonaan. Joskus ne lähetetään kulkuun, mutta sitten ne ei oikeasti mene. Sitten täältä saa sivun kaksi. Painavalla joko sitä kakkosta tai seuraavaa. Kokkola-Oulun nokia, eli tää on joku perus internetin runko. Jos se Vectronin voi päätellä siitä, että se on joku 11921. Se on aika selvä Vectron. Tai sitten 11901, sekin on aika selvä Vectroni. Niin, sitten täällä on nämä havainnot. Näistä täällä on niin kuin mielenkiintoinen juna tää tässä ylin on sen vuorokauden ajalta tää mielenkiintoisen ja silleen tietokoneella tää toimii paremmin, mutta puhelimellakin tää toimii aika yhtä hyvin, voisi sanoa. Niin, tässä se tietokoneella avautuu tähän, jos sanotaan vaikka Heinola Loviisa, tai no Toijala Valkeakoski väliltä havaintoja, niin ei ole sieltä viimeaikaisia havaintoja. Mä en tiedä, onko tämä joku viikonks nämä havainnot täällä pysyy. Joku sen verran, että merkkien selitykset. Edessä havainnossa on alle 3 tuntia. Okei, joo. Eli toi Seinäkin Oulu, tässä on nämä. Esimerkiksi tässä on 11933. Tämä on mun havainto Hyvinkäältä. Ja sitten sinne voi laittaa kuvalinkin. Jos sulla on vaikka vaunut.org siitä kuva, niin kuin tässä nyt mulla on kuva siitä. Ja kommenttejakin on tullut ihan mukavasti sinne. Mutta. Tämä sitten. No muuta tässä ei kauheasti ole. Jos halutaan niin kuin mennä semmoisessa junavahdin, niin kirjaudu sisään. Sitten tuot jo Facebookin kautta, mä menen nyt sieltä. No voi vitsi, sinnekin pitääkin, no Googlen kautta.
Joo, sallitaan. No en nyt en kireudu sinne, jos siinä on vähän tekemistä. Mutta... No, mä oon kirjoittanut tänne sisään. Tuolla näkyy toi mun kuva Facebookista. Ja sille sitten, kun haluaa luoda... Tässä on nämä omat mielenkiintoiset junnat. Jos haluaa tehdä tämmösen, niin sitten se mun mielestä mennään tänne hälytykset osioon. Silloin kirjautunut sisään, niin sitten voi tehdä sen junavahtijutun. Se junavahti hoituu sille, että puhelimeen sä lataat Telegram-nimisen sovelluksen Playkaupasta. Linkin mä laitan tonne alas siihen sovellukseen. Siinä on senen paperille nokin kuva. Ja semmoiseen eka ladataan, sitten sinne pistät vaan puhelimessa. Toimii vähän sama tyyli kuin WhatsApp. Ja sitten siellä on sen junavahti valmiinsa, sinne niinku kirjaudut. Siitä mä en oo ihan varma, mutta mä en siitä kattonut mitään ohjevideo itse mitään semmoista. Mä vaan niinku menin se jotenkin, niin sit mä onnistuin siinä. Silleen. Niin sit se menee, kun sä oot kirjoitut tännekin sisään sille sun Facebookille tai millä kirjaudutkaan sähköpostilla. Että silleen, niin sit menee tänne hälytykset kohtaan. Joo. Ja sit täältä uusi hälytysehto on siellä tuonne. Sit klikataan sitten junan numero. Sitä ei oo pakko laittaa. Liikennepaikka. Se on nyt vaikka Hyvinkää esimerkki. Missä tilanteessa hälytys aktivoituu? Kun juna saapuu tai lähtee liikennepaikalta. Jos halutaan vaikka nyt Karjalta lähtevät junat. Kun juna lähtee sieltä, jos vaikka Karja-Riihimäki tulee joku veturi, minkä mä haluan suunnasta. Tai no toi voi olla ihan Hyvinkää, joo. Toi on se KR suuntaan RI. Miten hälytys tapahtuu, soita ääni. Täällä voi niinku laittaa nää kaikki varmaan tälle. Mun mä en oo ihan varma, että... Tää on semmonen, että sä saat vaan viestiä, että jos joku juna tulee, mutta tää ei ihan niinku toiminut niin hyvin. Mutta tää on tää junavahti. Tää on niinku... Tää on se tän kanssa sama, miten tää voi laittaa, mutta tää on tää mielenkiintoista aikataulut. Tää on se, mikä mulla oli täällä näkyvissä. Mielenkiintoista aikataulut. Täällä operaattori on VR-yhtymä, junalajan MV ja liikennepaikat HY. Jos mä haluan lisätä sen, niin kun, että se näyttää, että kaikki mielenkiintoiset junat, niin mennään lisätään uusi. Sitten mennään tonne operaattorioon. No mikä hyvänsä voi olla, junalaji on MV. Numero ei tarvi olla. Lähtöasema on ILR, eikä ilmanen ratapiha, ja määränpää on ILR, eikä siellä. Tai se ILR voisi olla tossakin. Tai sitten voit noihin molempiin täyttää, tai voihan jokaisella laittaa ILR. Ilmoita Telegram-viesti, ja sitten puhelimessa tulee viesti. Se toimii, kun pitää olla netti päällä, niin se toimii. Sinä. Sitten kun sulla on netti päällä, niin sit se tulee tuo sen viestin sulle. Ja sit niinku tallennetaan. Niin kohta varmaan mun puhelin alkaa taas tärisee ja ilmoittaa, kun päivän sisällä on tullut uusi juna tonne. Jos vois käydä kulkkaan nopeasti, että ILR, onko siellä mitään junia semmosia. MP:t, no onhan siellä, mutta tämmönen esimerkiksi menis tänään, lähtis kello 14. Myös jo 22 minuuttia, siellä olisi SR1 ja tommonen perusvaunu ja kaksikerroksinen ja sitten autovaunu. Tämmönen, mutta joo. Mä lisään sinne tänne, tää tulee tänne videon keskelle nyt tää pätkä. Mä oon kuvannut tän 6 tuntia ton ekan kuvaamisen jälkeen, niin mä nyt oon ihan varma mitä mä tossa sanoin, mutta nyt se niin kun jatkuu vielä sit siitä eteenpäin tästä. Niistä mitä mä aamulla kuvasin, niin nyt se silleen jatkuu. Täällä on perjantain, lauantain, sit nää menee tänne pitkälle, sunnuntai 90 asti, näyttää kaikki mielenkiintoiset. Osahan näistä on, vitsi nyt tää temppuilee, niinku peruttu jo. MV:t kiinnostavat. Noina päivinä ei mene mitään kiinnostavia. Move. Pass.
Pankakoski Lieksa. Höyryraide Oy. Tosi mielenkiintoiset kyllä kuulostaa tommonen. Huomen menee tommonenkin. Museojunejakin menee aika paljon. Mikäs tää on? Höyrymäntyrimatka 1009 Oy. Ja V on sitten tämmönen... Mitäs mä nyt sanoisin? Olisiko se niinku, voisiko sitä sanoa museo? Semmonen joku siirtojuttu. Niin ja muuten Fenniaraille. Miten sitä haetaan? Siis tänään menee Fenniaraille muuten. Tuollahan luki siitä jotain. Mennään aikataulut osioon. Tarkennettu haku. Operaattori. Sitten mennään Fenniarail Oy ja etsi. Tässä on tän päivän Fenniarailit, mitä menee. Tai itse toinen, toi alempi oli huomiselle. Elikkä perjantaille. Ja Kajaani Oulu tavara. Kajaanista lähtee. Ja sitten menee Ouluun. Ja sitten menee Rautaruukista Ouluun kanssa. Yksi veturi tänään. Eiku huomenna. Menee jo sekaisin. Niin, no mä en tiedä mitä lisää tähän sit vois. Tällä lue lisää sivuston esittelystä. No, täältä voi kanssa. No itseasiassa tää on niinku samanlainen esittely, mitä mä nyt tässä on tekemässä. Mutta niinku ihan videona tää ei välttämättä on niin hyvä. No en mä tiedä, osais mä edes tässä selittää mitään, mutta... Kuvaakohan toi vielä, pakko sekin tarkistaa. No niin joo. Kuvannut vasta aika vähän. Mut kuitenkin tää on varmaan tässä aika hyvä tämmönen esittelyvideo tästä julia.dy.fi. Muuten toinen paikka, minkä mä ihan pikaisesti esittelen, on... Se on niinku junaliikenne.dy. Sillä hakusanan kun hakee. Se on tää ylin. Ei tää Julia sillä lukee, mutta tää on liikennevirasta junaliikenne tietojen avoimesta rajapinnasta. Siitä klikataan. Mutta se lataa nyt tästä. No niin. Sitten se on tää... Tämä tente voitte vaikka tallentaa johonkin tänne suosikkeihin. Saaks täältä? Joo, tolleen suosikkeihin. Ja sitten tää on niinku tämmönen... Jos tuolla lukee kartta, jotain, mutta nyt tää ei näytä niitä junia, koska tässä on joku ongelma. Liikenteessä 0 junaa. No on siellä nyt ainakin reilusti yli 100. Niin tää se näyttää sitten kaikki. Täällä se näyttää myös semmoset, millä ei ole aikataulua. Näet, jos tuolla on joku veturi siirtää kahta yöjunan vaunua tänne, niin se näyttää senkin semmosen pallona. Se menee silleen, jos se olisi niinku vaikka tossa tulisi juna, joku I-juna. Se näyttää, että se olisi tossa, se olisi siellä välimatka jollakin alueella, se olisi siellä keskellä sitä. Sitten sen jälkeen se hyppää yhtäkkiä tänne alueelle, tähän keskellä. Siinä tulee sellainen oranssi viiva ja sen keskellä se on. Että se on sillä välillä aina. Että esimerkiksi pisin väli, mitä mä oon nähnyt, että on, niin se on ollut niinku tuolta tonne alavuudelle. Että sit se on näyttänyt se johonkin tohon sen junan. Ja sit toinen on täällä, on tosi pitkä väli kans. Aika pitkiä välejä. Junia. Tää ei oo niin hyvä, tää toimii samalla tavalla kuin se Julia. Tänne vaan voitte hakea joku numero, että näette tälleen kaikki MV:t semmoista. Ja asemat täältä. Mut tää mun mielestä on paljon epäselvempi. Ei Hyrynsalmi. Hyvinkään. Hae. Ja tossa on automaattisesti tää päivä. Se ottaa sen tietokoneen tai puhelimen, mitä sinne on laitettu päiväksi, niin sen mukaan.